Huomenta, Peksi. Hyvää huomenta vaan kaikille. Oi jumala. Suuna tulee tähän tukijoukoksi. Ja Artsi siinä kans Eggman. Sä rakentelet robotteja siellä autotehtaalla. Eggmanin robotteja. Joo, pelataan tosiaan Sonic Arrowa tässä nyt. Tästä Sonic Games Collectionista. Aikaisemmin. What are we doing? We are playing Sonic R. Kyllä. Joo, tuossa aikaisemmin tuli jo tutuksi tämä Games Collectioni, kun Hakkis pelasi Sonic CD:tä, mutta tää on nyt tää GameCube-versio. Et mä nyt haluun pelata tän Sonic R:n tästä Cube-versiolta, nyt kun tän itekin omistaa, kun tää on vähän nopeampi. Ja mä tykkään pelata tätä Sonic R:ää täällä Cube-ohjaimella vähän enemmän, että musta tää tuntuu paremmin tänne näiden liipasimien kanssa. Joo, ja siinä on pirvaa analogita. Niin on. Tosi etpä sillä nyt väliä hirveästi ole, mutta tässä voi titleskriinissä pyöritellä tätä R-kirjainta. Onhan kyllä väliä, koska toi on vähän niinku 3D-kontrolleja toi. No melkein. No joo, eli tää on tosiaan Sonic R. Tämmönen Sonic-kilpapeli. Kilpapeli kautta. No en mä tiedä, voiko tätä ajopeliksi sanoa. Tai no Amy ajaa autolla, mutta kaikki muut juoksee. Ja Eggman menee sillä... Onneksi olkoon superi, sinun nimesi on nyt Monsu. Niin on, hei. No me ollaan käytännössä sama henkilö. Mulla sama henkilö. Sä sanoit suhuna, että kaikki on hyvin. No, mä vaihdon ne kaikki, mitä mun sanottiin, vaihdon. Niin. Tuu ite vaihto. Vaihdon topi. Onko meidän sulla oikeasti? Meidän sulla oikeasti. Toi poja. Tää alkaa kyllä hyvin. Mikä on oikea kirjoitus? No joo. Onko kaikki isomana? Tosiaan tää on niinku 100%. Periaatteessa 100% runi. Tää kuulostaa hassulta, että tälle pelille on varattu vaan puoli tuntia, mutta se on enemmän kuin tarpeeksi. Mä oon tän muutaman kertaan pelannut 100%. Tätä ei muutenkaan silleen niinku... Can you feel the sunshine? Tää ei oo niinku mikään hirveen mikään kontenttirikas peli, että tässä on 5 rataa. Tässä on niinku 5 rataa ja jammalla musiikin tahti. Tässä on 5 rataa ja jokaisessa on kaikissa, 4 niistä on niinku 5 kolikkoa ja nämä Chaos Emeraldit, jotka pitää sitten kerätä. Ja mä toivottavasti saan nämä kaikki tehtyä silleen kerralla kätevästi, ettei tarvi silleen useaseen kertaan vetää näitä. Mä nyt joka toisen kirjan, niin se on. Aijaa, miksi? Why? Miten se näyttää jälkeen, mä tein nyt sen. Perhana. Hitto. Putosin kuoppa. Mä tarvin vielä 50 sormusta, koska se Chaos Emeraldi on tommosen oven takana, joka vaatii 50 rinssiä. Mennään tänne. Ja tosiaan tää on semmonen, että kun ton Chaos Emeraldin kerää, niin sä saat... Joo. Kun Chaos Emeraldin kerää, niin sen saa pitää ainoastaan, jos sä voitat kisan. Et sen niinku lisää tähän vielä vähän haastetta. Ja sitten noita kolikoita kun kerää, niin saa nämä ekstra hahmot auki. Et kun kerää 5 kolikkoa ja siinä tapauksessa riittää, että sä pääset vähintään kolmanneksi kisassa. Sonic niin sit... kyllä kiinnostaisi omista, ajattelin joskus taas Sonic Games PS2. Joo, no se on ihan, kyllä jos ainakin jos tekee mieli kokeilla, niin Sonic Games ei ainakaan Pleikka 2 ole mikään hankala löytää. Tää Cube-versio jotenkin silleen, että tää jotenkin kai vähän, en mä tiedä onko tää nyt hintavampi, mutta mulla ainakin kesti paljon kauemmin löytää tää Cube-versio. Että tässä Cube-versiossa on se, että tätä Sonic R:ää voi pelata 4-pelinä. PS2 voi jostain syystä pelata vain 2, vaikka olisi multitap-mahdollisuus, mutta se on vaan niinku jostain syystä tehty silleen. Ja muutenkin tää ainakin lataa vähän nopeammin GameCubella, tää Games Collection. Et muutenhan niissä ei oo oikein mitään eroa silleen sen kummemmin, muuten kuin toi Sonic R:n monin peli. Että jos niinku haluat pelata Sonic R:ää 3 kaverin kanssa, niin ehkä kannattaa hommata Cubelle. Ja nyt päästiin tää Metal Sonic läpi. Saatiin se kukistettua, niin se Metal Sonicin saa auki. Se oli vaikee, se jopa vilahti siinä ihan alussa. Joo. Ja nyt saatiin ensimmäinen Chaos Emeraldi. Niitä on perinteisesti 7. Joo, siis sormi ei oo puutunut 5 minuutin jälkeen.
Mut joo, Sonic R on tosiaan, että jos haluaa itsellensä hankkia, niin kannattaa varmaan tää Games Collectioni hankkia Pleikka 2 tai GameCubelle, että sen jälkeen tätä ei oo oikein tuotu mihinkään tarjolle. Et tää on tosiaan sekä Saturnille myös olemassa, ja sitten tästä on niinku PC-julkaisu myös. Et se PC-versio on sit vähän hankalempi saada toimimaan, mutta siihen on tosi paljon modeja olemassa, millä sen saa toimimaan paremmin. Niin se on sitten tosi jees. Et jos haluaa sitten säätää niiden modien kanssa, niin sitten siitä saa ihan toimiva, mutta sille lähtökohtaisesti se ei kyllä oikein pelitä kovin hyvin. Et mä oon ite joskus PC:llä kanssa tätä yrittänyt säätää toimimaan, niin... Kännykkä pois saa kyllä huomioon. Se vaatii vähän enemmän homma. Okei, mennään nyt vähän näköjään vaihtoehtoista reittiin. Huomenta vaan taas. Ja Sega Saturn versiohan siisti, mutta se on silleen periaatteessa teknisesti huonompi, että siinä on toi piirtoetäisyys. Ujuma, mun ei tarvinnut itse avata tuota ovea. Säästyy ringsit. Niin, että se Saturn versio oli vähän siitä nihkeä, että siinä on huono toi piirtoetäisyys. Että siinä ei oikein nähnyt kunnolla, että mihin pystyy menee. Tosta napataan tuo. Have to die. Tässä pelissä on myös mahtava soundtrack. Tää jakaa hyvin paljon mielipiteitä, mutta tää on niin kaikessa niinku juustoudessaan, toi on ihan mahtava. Okei, mä kävin hakemassa toi jo. Okei, mulla on satanen nytten, niin mä käyn hakemaan tästä tän toisen Chaos Emeraldin. Näissä mun lopuissa kentissä on sitten kaksi Chaos Emeraldia, pitää huolta, että ne saa kans kerättyä. Mulla on muutaman kerran käynyt silleen, että mä oon vetänyt tää, että mä oon unohtanut toisen käydä hakemassa. Sitten on pitänyt toinen kierros tehdä. Mä en enää tarvi ringeä, niin mä voin käyttää sen tähän vauhtipädiin. Tosiaan tohon kun menee silleen, että sulla on 50 ringiä, niin sitten sä saat siitä maksimaalisen vauhdin. Ja tosiaan kun mä pelaan tästä Tailsillä, niin Tails osaa lentää. Tailsillä pystyy lentämään silleen vähän aikaa. Ei siinä oikein mitään muuta sen kummempaa funktiota oo. Ja nämä hahmot tietenkin on vähän erilaisia. Sonicilla on tuplahyppy ja se on kaikkein nopein. Knucklesilla on silleen kaikkein balansoidummat statsit, sillä on niin kuin melkein kaikki osa-alueet silleen tosi hyvät. Ja se pystyy glidaamaan ja niin kuin se pystyy liitämään. Et se on vähän sama kuin toi Tailsin lentäminen, mutta... Se on ehkä peräti melkein vähän parempi, se pystyy tekemään pitempään. Sitten siinä on niinku roskatierihahmot, eli on sitten niinku Aimee ja Eggman. Aimee ja Eggman on molemmat tosi hitaita, ja niille on annettu sitten omat apuvälineet. Et Aimeella on sellainen turbo, mitä voi käyttää, ja sitten Eggman pystyy ampumaan raketteja. Mut niillä ei oikein pääse mun mielestä mihinkään. Hyvä, että tossa on koko ajan toi pörinä ääni. Joo, niin toi mä ajattelin just silleen, mä testasin tätä, niin mä ajattelin, että joo, pääsee kuuntelemaan Living in the City, mutta tässä kuuluu vai ton pörinä. Kuuluu vai ton propellin pörinä, kun pelaa Tailsille. Ja tossa on nyt tuo, pakkohan se nyt on mainita, tuo creepypastoista tuttu Tails Dolli. Siitä on niinku... En tiedä, onko siitä ihmiset saanut jotain lapsuuden traumaa tai jotain, mutta se on just vähän tommonen niinku... Se voi hyvin olla. Se on niinku tommonen hahmo, mistä on tehty ihan saakelisti kaikkia creepypastoja sun muita, että on ihan tehty niinku niitä pelejäkin. Semmonen, muistan se Flash-peli, kun Tails Nightmare, niitä oli monta tehty semmonen Flash-peli, missä pelattiin Tailsillä, ja se alkoi just aina silleen, että kaikki on kivaa ja mennään jossain Green Hill Zonessa. Kaikki on tosi iloista ja sit se muuttuu semmoiseksi, että on paholaismaiseksi. Semmoseks kunnon spooky scary setiksi. Spooky scary. Joo. Tails Dolli on aika hidas hahmo. Se ei muuten oo mikään kovin hyvä, mutta se pystyy leijumaan. Et sä pystyt mennä niinku ihan minkä tahansa hazardin yli, et sä voit mennä vedessä. Sä voit mennä ihan veden yli ilman mitään ongelmaa. Et tosiaan tässä on muutama hahmo, jotka pystyy mennä silleen vettä pitkin. Et Metal Sonic ei muuten oo mikään sellainen kovin ihmeellinen, mutta sillä on semmonen juttu, että sä voit hyppiä veden päälle. Et jos sä meet veteen ja sitä hyppäät, niin sä pystyt pysymään siinä pinnalla. Se on vähän verillä, niin jees. Joo, kyllä. Juuri näin. Taas se ripulointia. Tuossa on joku oma sarja, niin se kuulostaa helikopterin lentää. No just toi Tailsin kopteri ääni.
Mulla toi magneettikilpi noin ringit seuraamaan, me ei saa mua kiinni. Tässä ei tosiaan näillä, ringeillä avataan portteja ja sitten niitä voi käyttää noihin boosteihin. Se on hyvä, kun siellä vedät tossa mutkaskin, kun sieltä tulee se savu, niin se on hyvä näkö, kun näyttää ihan kun se pieristyy oikeesti. Se väri jääntyy sen mukaisesti. Kyllä. Ei mulla taida niin monta kaveria olla, joka haluaisi tätä pelata mun kanssa monin pelinä. Se voi hyvä, se voi olla, että... Ei sulla ole kavereita, eikö siis... Lämmin ystävyyssuhteemme on nyt ohi. Kyllä. Otetaan Knuckles. Mä vähän haluan näyttää. Mä haluan vähän näyttää näitä eri hahmoja tässä. Ainakin Tailsia, Knucklesia ja Sonicia. Joo. Vikan kentän mä ehkä pelaan. Tai mä pelaan ehkä Sonicilla ton seuraavan ja... Vikan kanssa sitten. No eikö mä en ole ihan huono tässä pelissä? Se on hitain, se on tyyliin hitaimpia hahmoja, että se pystyy ampumaan. Se on niinku kompensoitu sille, että se pystyy ampumaan raketteja, mutta kun... Et sä oikein saa niillä raketeillakaan niinku mitään aikaiseksi. Ja pitäis olla home missile. No pitäis, no se on niinku homing missile, kun se on maailman hitain sellainen. Mennään tästä ensin tänne. Tänne on tämä raketti ja toistuttaa kierroksen. Tossa näkyy toi tähtäin välillä, niin se on se niinku... Se on niinku se Eggmanin raketti. Kato, Eggman on peräti ensimmäisenä, heti kun mä dissasin sitä, niin... Kato, että se meni tuolla boostilla. Mut mä tarviin ringejä, niin en mä viitti itse sitä käyttää. No tekoälyt kyllä aika armottomasti... käyttää tota... Just tuolta on tuo kulikko, ja täällä on kans Chaos Emeraldi. Mitä nyt eka? Jo, tää oli eka. Täällä on toka sitten ihan niinku lähellä. Mä tietyllä tavalla tykkään tästä tämän pelin kenttädesignista, koska täällä on tosi paljon niin kuin, erilaisia reittejä, mitä voi mennä. Että näin mikään kenttä ei ole sellainen, että sä mentäis vaan yhtä reittiä koko ajan vaan. Nää on tosi tällaisia, kun karttaa katsoo, niin näyttää tosi sekaavalta. Mut sitten kun tähän silleen jotenkin pääsee sisään, niin tää on jotenkin ihan hauska juosta läpi. No joo. Kyllä. Se on vaan harmi, kun tässä pelissä tosiaan ei hirveesti kontenttia ole. Siinä mielessä mä kyllä ymmärrän, että kun tätä peliä silleen parjataan, että tää on niinku huonoimpia Sonic-pelejä ikinä ja bla bla bla. Mä ymmärrän sen, että kun tää on joskus Sega Saturnille tullut, kun ihmiset on odottanut niinku oikeeta Sonic-peliä. Oikeeta Sonic-peliä, niin sit tulee tämmönen ihme... Tulee tämmönen ihme spin-off-räpellys. Räpellys, josta on iloa ehkä maks puoleksi tunniksi, niin... Kyllä siinä mä voin uskoa, että ei oo kovin moni saanut rahoillensa vastinetta. Vastinetta. En kyllä kattaa ne suurin ihmetyksen aiheen, miten vitos tää peli on, eikö se nyt Games Collectioni? No on halunnut tää tuoda. Tää on timanttinen peli. Joo. Tuohan sitä Master Systemin Sonic 1 on missään osa. Se on kyllä hämmentävää, että niitä Master System-versioita ei oo, mutta toisaalta kun ne on melkein samoja ne Game Gear-versiot. Mega Collection Plusassahan on ne Game Gearin Sonic 1 ja tämmöset, niin ne on periaatteessa melkein samoin ne Master Systemillä, mutta ne on kuitenkin parempia. Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että ne on kuitenkin Master Systemillä parempia. Ne oli Wii Virtual Consolessa. Siellä oli niin kuin Master System-versiot näistä Sonicista. Mua vähän kaduttaa, että mä en tosiaan hankkinut niitä sieltä. Koska mä en itse tosiaan omista Master Systemiä, ainakaan tällä hetkellä, niin... Niin ei oo silleen mahdollisuutta pelata, niin... Ei, se on helposti järjestettävissä se omistajuus. Tuossa olis. Niin jos sä annat mua ottaa sen mukaan, niin... No jos sä maksat sen jossain vaiheessa, kyllä sä saat sen ottaa, mutta... Jaa. No, täytyy katsoa. Emme sit ihan hirveet ees vittu pöytää. Oliks sulla siihen kapulaa ja... Oi, ja sit jos ne on jäänyt mut, niin mie lähetän ne sulle erikseen. Mm. Niistä ei tarvi mitään. No pitää vähän katsoa, mitä siellä taikalaatikossa on, niin... Pelit kaupan päälle. Mitä sulla alkaa kaivaa kuvaa? Niin, purnukka. Ai niin, se ostat superille lahjaksi vai? Tuoreita lettuja kahvia, ai että. Kuulostaa hyvältä. Hyvä aamiaine. Ostaa niin täydellisesti. No siis superi, mä olin ajatellut sille jotain 60 ne pelit kaupan päälle. Jaa. Tää mietti. Voi olla, että sitä ehkä muutkin voi haluta. No ei siis. Se on vaan niinku... Mä oikeastaan otan Sonicin tähän. Mut kun emme niinku ihan liian halvallakaan vittu myy. No joo. Kun ne ei ole omia, mitä mä myyn, ne on toisen henkilön, niin mä yritän vähän saada sellaista pientä järkevää hintaa. No joo.
koska mehän maksoin 60 silloin siis omastani. Eikö se ollut jotain sillä luokkaa? Se no sitä jotain luokkaa. Se on joku 50. No. Antaaköhän se nyt oli. No mut sit muutama peli. No kuitenkin, joo. Muutama peli siihen kaveriksi, niin onhan se kyllä. No, joo. No ei nyt ehkä omat varannot nyt ihan missään parhaassa tilanteessa tällä hetkellä ole. Niin, mutta sitten että maksuaikaa löytyy. Maksatko no. Heti vai heti? Nyt vai heti? Nyt vai heti. No. Siis me voisin maasta katsoa, ettei sinne on jäänyt jotain. Vähän niinku itekin ihmetettiin, että onko se nyt oikeesti noin vähän noita masterusten peliä. Niitä oli enemmänkin. Kadonnut johonkin. No kun ne on voinut jäädä jo, kun ne on jossain toisessa laatikossa, toinen laatikko on paikassa X. Okei, mä tarvin 2 Chaos Emeraldia tästä kentästä ja mulla on vielä 2 kolikkoa ja mä... Siinä on suunnalle satunut. Luultavasti tiedän missä on. Ne on. Mulla on vähän sama tilanne. Tää on se Ebin biisi. Kyllä mä haluan saturni. Jossain no, vaiheessa. Joo, mutta siitäkin voi jää... Otetaan tosta toi. Sitten kun pystyy. Nyt ei sen verran luotu. Kyllä niin. Rahat saa joskus. No, joo. Pitää odottaa, että toi tulee toi. Hitsi! Muutama ringi puuttu. Voisiko noin imeytyä muhun noin sormukset? Ei 4-7, ei riitä tohon keltaiseen. Ei riitä tohon yellow sapmariin. Mä oon miettinyt Saturnia, että se ei voi. Se saattaa jopa lähteä 40. Oikeastaan mä voisin nyt koska ottaa ei mun mielestä kannata niin paljon pyytää, kun ei siinä... Se on niin kallista laite kerätäkin, antaa vielä laitteista on halvalle. No Saturni on kyllä just sellainen. Sit jos sille löytyykin jotain pelejä, niin... No mut siinä on sekin, että siellä hommat sen freeloaderin siihen, Action replay. Pelit, saatana kaikki siihen. Se on vaan toki, että niin pallina, ettei sit saa niitä japsipelejä. Japanissa, japsisaturin pelejä kuitenkin on tosi paljon, paljon enemmän. Et on tosi paljon sellaisia, mitä ei ole julkaistu ollenkaan. Julkaistu ollenkaan täällä. Mä muistan, että oliks tossa palvelisessa sekin etu, että se pystyy... Että siihen pystyt japsipelejä pelaakin silleen. Joo, mutta ne ei kaikki silleen toimi ihan kunnolla. Siinä on vähän se. Japsisaturin. Noin, täällä oli viimeinen kolikko. Katsotaan vaan voitanko mä tän enää. Voi mennä vähän tiukalle. Okei, kato. Ui juma. Kerkesi. Tää on ehkä hankalin näistä kentistä, kun tässä on tosi paljon kaikkia. Tossa on vähän silleen levitetty noi kaikki mikä kolikot. Mikä on nukkulessi toi jo? Metal nukkulessi. Mustat silmät. Ne on. Kiva näköinen. Tulee painajaiset. Kasvo ei toi tullu. Painajaiset. Ne on. Vaan tuli se. Yeah. Yeah. Mielestäni tuo on tosi siisti toi Metagnakos, että sitä ei hirveästi ole kyllä peleissä silleen näkynyt, että se tässä on pelattavana hahmona ja sitten tuossa Sonic Advancessahan se on yksi bossi. Mutta sen enempää Metagnakosia ei ainakaan peleissä on näkynyt, että sarjakuvissa se on sitten kans ollut ilmestynyt muutamaankin otteensa. Ainakin niissä Archien sarjakuvissa. Tää on nyt tosi hämmentävää, kun nykyään on niinku... Nykyään just niinku Jenkeissäkin on niinku 2 eri Sonic-sarjakuvaa. Et oli se Archien sarjakuva, nyt on se IDVn kustantama. Kun se vaihtui kustantajaa ja se alkoi alusta. Alkoi alusta niinku omilla jutuillansa, niin on niinku 2. No, mä en oo lukenut sitä. Mä en oo lukenut sitä IDVn sarjista ihan hirveästi. Mut kyllä mä voisin sanoa, että se on ehkä lähtökohtaisesti parempi, kun toisaalta se ei oo vielä ihan yhtä niin yhtä pitkään ilmestynyt, että vois silleen verrata, kun sitä Archien sarjakuvaa tuli kuitenkin varmaan yli 20 vuotta. Yli 20 vuotta, ja se oli muutenkin tosi erilainen, että se muuttui tosi paljon se sarjakuva, ja siellä on myös tosi paljon outoja juttuja. Mut sanotaanko, että ehkä lähtökohtaisesti IDV-sarissa on vähän parempi, että siellä on niinku valmiiksi ollut, siellä on valmiiksi sellaisia tekijöitä, jotka vähän niinku tietää, mitä ne tekee. Tässä sanoi, että en mä hirveesti pyytää 2 000 lyöt käteen. Hae pankista lahja. Larde sitten lyö 2 000 käteen ja sit sanoo vielä lasten jälkeen. Tästä puttuu tonni. No, just sanoisin ihan samaa. Velkavankeus. No niin, voitettiin Metal Knuckles. Ja saatiin kaikki Chaos Emeraldit samalla. Joo, varmasti. Ja tosiaan toi Reactive Factor on sellainen, missä saattaa mennä useampikin yritys, että ei välttämättä ehdi saada noita. Ei välttämättä ehdi saada Chaos Emeraldeja ja kolikoita, kun tuo hankala kun pitää molempiin Chaos Emerald-portteihin saada 50 ringiä. Niin tuossa pitää tosi paljon kerätä ringejä. Ja tosiaan morjesta naamis. Ja nyt tässä on Super Sonic auki.
Saperson. Ja pääsee tänne viimeiseen kenttään, Radiant Emeraldiin. Rainbow Roadin kohdalla. Joo. Huomenta vaan aamiksella. Sonic R on siitä hauska peli, kun kaikki kentät alkaa. Kaikki kenttien nimet alkaa R:lle. Mikä se oli tota... En mä nyt enää muista kenttien nimiä. Unohdin jo. Green Hill Zone. Pikkusen menee häräisestä. Rain Zone. Joo. Muita, niin. Ja joo, tää Super Sonic on OP:n hahmo koko pelissä. Tällä on kai ihan täydet statsit. Tässä pelin ohjeessa tosiaan on näille hahmoille statsit, mutta siinä ei ollenkaan mainita noita avattavia hahmoja. Et mikä niitten statsit niin sanotusti on. Tää on niinku Penta Pinguini Crash Team Raid. No about joo. Ystävyyssuhteiden tuhoaja. Ainakin jos kaksin pelinä pelaaja toinen ottaa Super Sonicin, niin siinä ei hirveesti tarvii miettiä kumpi voittaa. Ei edes oo pelitaidosta kauheesti kiinni. Tässä olisi saavat pelaa Crash Team Racing, niin pikku switch. Ei oo jotenkaan, ei se vaan lähe jostain. Se vaatii sen tietyn momentumin. Mä en oo nyt sitä vähän aikaan pelannut. Eikä enää tuukkaan. Pilas sen pelin kyllä. Joo. En mä sitä, kun mä pelasin sitä ekaa niinku. Ekaa Grand Prixta, sen verran, että mä sain unlockattua. Teikö mieli vielä vähän peli viedä pois? Unlockattua se hahmoja. Ja mä pelasin se kyllä aika hyvin, pelasin mä sen Adventure Moden ihan kokonaan. No se on varmaan ainut syy, missä... Ihan kokonaan, että silloin se tuli. Mitä se tuli? Mikromaksui. Mä lupasin, ettei mikromaksui tuu tähän peliin ja vittu 2 kuukautta menee, niin vittu ne tähän. No ei edes sitäkään. Pikemminkin 2 viikkoa. Niin. Kuukaus menee. Kuukausi se oli apottunut. Running in the 90s, eikö joo, vähän niinku. Everybody Super Sonic Racing. Jumma. Klassinen biisi. Jos Sonic R:stä jotain niinku tietämättään, niin se on tää Super Sonic Racing biisi. Et jos ei välttämättä ole Sonic R:ää ikinä pelannut tai nähnyt, niin voi olla, että silti tietää tämän biisin. Tätä on kuitenkin aika monessa. Activision käsittelee tätä. Monessa muodossa referensoitu. Niin se trilogia ne osas hoitaa. Niin ja Spyro onkin silleen kutakuinkin. Niin, mutta toi oli vaan sillä, että no niin, nyt meillä on mahdollisuus rahasta laittaa vähän mikrofoksia. Joo, se oli se oli nyt siinä. Siinä oli Sonic R. Nyt on saatu hyvää. Jee. Tää on omistettu. Wow, 20 minuuttia meni. Tää on... Morjesta Susi, 100%. Joo. Tää on Jovalle omistettu runo. John Burton mainittu. Joo. Game Hattiin välittömästi. No on tässä niinku 5 minuuttia aikaa. Hohoi! Lannetta poika. GG. Joo. GG. GG vaan. Mikäs oli seuraavana? Siellä on Soleil tulossa. Ui jumala. Suka. Huomenta vaan. Mitäs kapteeni Sushi ei vähän antoon näkyy? Joo, mä voisin mennä nukkumaan takaisin. Ai vai niin? Vai niin? No voi, mä vetän sen Max Payne 2 loppuun. Tää meni oikeastaan aika hyvin. Kun mä tätä muutaman kerran treenasin, niin mä vähän mokasin noissa parissa kentässä. Silleen, että piti vetää uudestaan, että mä en saanut Keio Semeraldia tyyliin. Tai sitten mä jätin jonkun kolikon keräämättä. Mutta nyt ne meni aika sille. Ne on vähän tullut. Joo, kun ei niitä tarkoitus kerätä silleen samaan aikaan, mut kun ne voi kerätä, niin mä haluan yrittää. Vettä. Ei näytä siltä. Ei yks oo kahvitus. Ootko siinä keskestä? No, kyllä mä oon tästä mennäkin. No, vai haluaako... Tai no, suhna takaa tarvii henkistä tukea. Mä tulin suhna henkistä tukeeksi. Onko Jessin kaveri? Hyvä. Hei, Susi on säässä. Sä ottaa sen nurkkapaikan, mä näen. Joo, tullaan sitten. Otatko sen nurkkaan? Okei, okay. Mä istun sitten tässä. Ui jumala. Hakki se just sen näköinen, mikä maa, mikä valuutta, mikä maailma. Heräsin kyllä. Joo. Toi muuten ihan hauskan näköinen hakkis, kun sulla on tuo takaa sellainen pien tupsu hiuksia. Niin, siellä on sellainen pieni tupsu. Joo. Vähän silleen, ihan niinku pari milliä. Ja siis ei suostu menee alas. pari milliä pidemmän. Sellaan nappula saatana takarajoissa. Vois vielä piruuttaa. Kun tästä katsoa, niin se on ihan koomisen näkö. Vois vielä piruuttaa tallentaa tää peli.
progressi. No joo. Muutamaan kertaan pelannut. Mikki vetää aina rutiniksi. Tärisee. Ei siitä tykkää. No joo. Se on kyllä totta. Niin, älä...